Hellurei ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen päivää. Nyt on perjantai, mulla on vapaa päivä, mutta paljon hommaa. Mä oon ollut viikon Rovaniemellä ja tulin eilen iltapäivällä Ouluun kotia. Okei, mä haluan ihan pari sanaa sanoa tästä koulun aloituksesta, koska se on nyt ollut vahvasti tässä läsnä, kun mulla koulu alkoi 2 viikkoa sitten. Tai ei kun ylikin pari viikkoa sitten. Nyt oli vähän niinku 3. kouluviikko, mutta esim. Viime viikolla ei ollut kuin joku 1 random luento. On ollut ihan sika kivaa, aika jänskää. Oon tutustunut uusiin kivoihin ihmisiin ja saanut kavereita. Huomaa, että toi opiskeluala on sellainen, että sinne on hakeutunut tosi ihmisläheisiä ihmisiä, mikä on aika avies, mutta jotenkin nyt se vasta huomasi, kun oikeasti oltiin tuolla paikan päällä ja niinku opiskeltiin yhdessä ja hengaltiin ja näin, että oikeasti ihmiset on tosi ihmisläheisiä. Ja sitähän tuolla alalla tarvitaan, mutta se on myös mahtavaa tavalla tuossa opiskelijaelämässä, että jengi on silleen aika helposti lähestyttäviä. Joten on silleen niin kuin rento ja hyvä, tiettekö, meininki, että jengi ei turhaa niin kuin jännittele, tai siltä musta ainakin itse tuntuu. Okei, ennen kuin mä lähden touhuamaan, niin mä haluan sanoa vielä sen, koska musta tuntuu, että on aiheuttanut hämmennystä tai niinku, en tarkoita teissä, vaan enemmänkin silloin, kun kohtaan ihmisiä ja niinku näin kasvatusten ja puhutaan tästä mun opiskeluasiasta, että kun opiskelen Lapin yliopistossa, mutta asun Oulussa, niin se on monelle sille what the fuck moment, mutta siis tää on tosi yleistä, että Lapin yliopistossa niin kuin moni opiskelija asuu eri puolilla Suomea, mutta tosiaan perusopinnot vaatii läsnäoloa ja sitten niin kuin tulevina vuosina mä todennäköisesti voin siis tehdä kaiken niin kuin periaatteessa etänä, mutta onhan se kiva olla nyt alussa siis tuolla paikan päällä, joten mä oon nyt ollut silloin kun on ollut tarvis, mut mun viikot on niin kuin tosi erilaisia, että joillain viikoilla mulla on silleen 5 päivänä tai 4 päivänä luentoja paikan päällä Ylpällä Rovaniemellä ja sitten esimerkiksi viime viikolla mulla oli 1 etäluento. Et sit on tosi paljon niinku itsenäistyöskentelyä ja tälleen näin. Mä ajattelin just kysyä siltä tänään, että meinaako se tulla. Mitä ihmettä? Täällä on ihan kesäinen keli. Meikäläinen täällä vaan takki päällä sipsuttaa ja kameran linssi on taas paskasempi kuin koskaan aikaisemmin. Täytyy näköjään ottaa pieni välipuhdistus sille, mutta mä lähdin nytten kävelee iskän luokse. Me lähdetään sitten käymään yhdessä lounaalla jossain. Me tultiin syömään tämmöset hankoboulit. Iska otti pussuboulin ja mä otin grillattu lohiboulin. Nyt ollaan taas tällä jännittävässä käytävässä menossa kohti kampaajaa. No niin, moikkelis koikkelis. Se on meikäläinen ja meikäläisen uusi tukka täällä näin lähdössä kampaajalta. Jälleen kerran olen super tyytyväinen. Mä vaihoin nyt treenivaatteet. Ja avatko kultaseni tämän? Okei, ensin testiin uusi nokko, joka on nokko Golden Era. Ja mikä tää maku oli? Muistatko? Vääränä omena. Musta se edes on, että mansikka kiivi tai joku tällainen. Ei oo ku omena joku. Omenallaan tuo maistuu. Maistuu kyllä vähän omenalle. Mutta Golden apple. Golden apple. No ei se varmaan siitä tuu. Tulee. Häh? Googlaapa mikä tää on. Tää on kyllä hyvä. Tuo nyt kiivi mansikkaa. On se no niin, muistin oikein. Se edes on, että mansikka kiivi. No eikä ole maistunut, ei vittu. Nyt kun sä sanoit omena, niin mä kyllä maistoin tässä Mie maistan kans omenaa siinä. Mie maistan kyllä tosi selkeästi omenaa. Mansikka kiivi. Kyllä me pääsen siihenkin käsiksi. No kyllä miekin nyt, kun mie sen kuulin, mutta... Tää on hyvää! Ja sika hyvää. Siis oikeesti, mä tekis koko ajan mieli vaan ihastella näitä mun hiuksia. Nää on jotenkin söpöt. Aina kun tekee jonkun pienenkin tällaisen muutoksen, niin
Tiedättekö? Tulee ihan semmonen uusi fiilinki. Niin mulla menee tälleen hiusraja niinku vaaleena. Niin sit se on hauskan näköinen, jos tosta laittaa tiettikö bonnarin. Niin sitten se niinku tulee tonne tolleen, tai sitten jos laittaa jotenkin tälleen. Niin saa silleen tiettikö kikkailtua. Mä just äsken kokkasin pikku polokneeset. Täällä on ihan hirveä sotkus, älkää välittäkö. Mulla on tämmönen lahja. Lahja! Unboxing video. Kuka haluaa avata? Avatukaa. Mitä siitä löytyy? No meidän uudet makuauset! On Viken ja Aapon. Niin. Ja nää on Mintin. Ja sinä. Ja mun. No täsmälleen samanlaiset kuin mulle ja Elsalla. Mut nää on todettu hyväksi. On. Kyllä hyvää ja lämmin. Katsokaa, nyt on ensi kesäksi täydelliset priimat makualut. Oikeesti treenien lähteessä tää drippi on clean. Sommara. Kuka sinne on tuhertanut samperissa? Mä menen nytten treeneihin. Ja sen jälkeen meidän pitää lähteä käymään ruokakaupassa, koska tosiaan huomenna mä pidetän synttärit. Mulle tulee kavereita Rovaniemeltä ja Oulusta. Kakku on tilattu, joten siitä ei tarvii murehtia. Mutta muut tarjoiltavat pitää käydä ostaa vielä tänään. Semmosta, mut nyt tanssimaan. Pitäisikö ostaa balsamikokastiketta noille? Joku siinä on ollut eväily. Olemme saapuneet hirveän kaupparumban jälkeen kotiin. Kello on 8:30. Treenit loppu 6:45. Se puolessa tapaamaan ystäviä ja minä alan purkamaan kauppaostoksia. Sen lisäksi, että ostin huomisiin kesteihin kaikkia ruoka-asioita, niin ostin myös niinku aamupalatarvikkeita yökylävieraille. Missä laittas? Sori, tässä nyt pauhaa kaikki laitteet ja näin. Mä otan ihan sika paljon huomista. Oikeesti mun synttärit on aina sellainen mun 1 vuoden kohokohta, obviously. Ja mä haluan joka vuosi juhlia niitä. Tavallaan harvoin pääsee kokoontumaan niinku omien parhaiten kavereiden kanssa silleen oikeesti tänne meille kotiin tai silleen. No niin, nyt ollaan ruoan äärellä, vaikka vähän hämärää onkin. Otin ihan kunnon annoksen. Kattokaa miten sieviä noi ruusut on, mitä mä ostin Lidlistä. Maailman turhimpia asioita, mutta mulla on ollut sellainen kausi, että mun iho on ollut tosi hyvässä kunnossa. Niin kuin se yleensä kesäisin on. Niin nyt, kun on kylmempää, mun iho kuivuu ja sit siihen alkaa tulla kaikkea epäpuhtauksia, niin mulla tulee heti sellainen instant itsetunto droppi. Ja nyt ollaan menossa vahvasti kohti sitä, mutta ei anneta sen tulla. Ja minähän päätin, että minähän kuvaan tämän videon, vaikka häiritseekin välillä vähän. Anyways, mennään tähän, mitä mulle tuli postissa. Nimittäin mulle tuli tällainen. Ja täällä on haalarimerkkejä. Mulla on siis pari haalarimerkkiä valmiina. Ja nyt mä tilasin muutaman. Ja me tilattiin koulussa siis heti ekalla viikolla haalarit. Siinähän menee vielä varmasti monta kuukautta, että ne tulee. Mut mä ajattelin, että mä alan tälleen kerryttää näitä pikkuhiljaa. Ekkana tää, eli tällainen Rovaniemi haalarimerkki. Sitten totta kai myös Toripoliisi. Tämä oli minun mielestä aika hauska. Tämmösen. Tämäkin kuvastaa hyvin minua. Sebu sanoi, että mun on pakko tilata tää, koska tällainen ihan niin kuin minä. Mä ootan, että haalarit tulee ja pääsee laittamaan näitä ompelemaan kiinni. Meillä on siis kirkkaan punaiset haalarit, mikä ei ehkä ole väreistä mun lempparein, mutta sillä mennään. Mä otan pikasiivouksen ja sitten mä lähden suihkuun, koska mä en vieläkään käydä suihkussa. Mä en oo jotenkin malttanut mennä nukkuu, kun Sipu ei oo tullut vielä kotiin. Siis mä käyn aina tällä, jos Sipu on niinku jossain. Et siis mä jään aina jonnekin tonne silleen lorkoilee. Nyt mä kyllä vähän siivoilin ja tälleen huomista varten, mutta kun tietää, että herää siihen, että se tulee, niin ehkä sen takia jotenkin aina jää silleen venailee. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavan videon parissa. Hyvää yötä ja moi moi!